Huomenta Jani, puhutaan vähän eilisistä kuvauksista. Oli aika pitkä päivä pelaajille, eli melkein jopa 8-5 olitte hallilla. Kerro vähän, mitä kaikkea oli ohjelmassa. Joo, huomenta, että vähän niin kuin normi ihmisen työpäivä, että koko päivä oltiin hallilla ja paljon kuvattiin materiaalia, lähinnä mediajuttuja, että Jumbotronille tavaraa ja noin kaikki julkaisuja otettiin naamakuvia sun muuta, että perussettejä, mikä aina ennen joka vuotta. No, kävitkö itse etukäteen parturissa, että olit varmasti timminä sitten kuvaa varten. Totta kai, aina se pitää käydä parturista, näyttää hyvältä, että sitten kuvaa näyttää tuo Jumbotronilla kumminkin ennen joka peli, niin näyttää hyvältä. Oliko tuolla joukkueessa joku tietty pelaaja, joka ehkä tuunasi vielä muita enemmän itseään noita varten? No joo, siinä oli sen verran häslinkiä meno koko ajan teistä, niin kerännyt katsoa, mitä muut siellä peilin edessä tekee. Kai jokainen yrittää näyttää parhaimmillaan aina noissa kuvissa. Aika makeita videoita varmasti tulossa Jumbolle. Isot setupit oli kavereilla tuolla. Noin, mitä sä itse ajattelit, kun esimerkiksi tuonne jäälle menit, kun valot vilkkuu ja semmoista höyryä siellä oli jäätäynnä. Joo, tosiaankin tosi paljon panostettu tähän kauteen, että ei ole ennen tommosia kuvauksia ollut. Että kannattaa ihmeessä tulla kaikkien fanien tsiigaamaan, että mitä siellä on saatu aikaan. Kävitkö yhtään katsoa itse vielä ruudulta, että miltä se näytti, kun kunnit kuvasi? En ole vielä nähnyt yhtään. Että erittäin mielenkiinnon odotan, että minkälainen spektaakkeli siitä syntyy. No niin, tällä viikolla tietysti harjoitukset myös pyörähtänyt ihan tosissaan käyntiin. Kerro vähän millainen meininki tuolla jäällä on ollut. Joo, että viime viikkohan jokainen sai totutella ja laittaa itsensä tätä viikkoa varten valmiiksi. Se on menty tosi kovaa, että on ollut tosi hyvä tempo treeneissä ja hyvä tekemisen meininki, että tästä on erittäin hyvä jatkaa eteenpäin. Tässä on tosi laaja rinki pelaajia. Aistiiko sen kilpailutilanteen tuolla näin? No totta kai uusi joukkue löyty kasaan ja paljon pelaajia, että kyllähän siellä pelipaikoista on tiukka kisa, että tässä kun treenipelit alkaa, niin kyllä varmaan jokainen haluaa antaa näyttöä ja ottaa se pelipaikan joukkueesta. Niin kuin sanoit, on paljon uusia pelaajia, mitkä sun mielestä on ne tärkeät jutut, että joukkue hitsautuu nyt yhteen? No just kaikki tekeminen, joka päivä kun ollaan täällä yhdessä, niin tehdään yhdessä asioita, että kyllä se sitten pikkuhiljaa alkaa hitsautua yhteen ja perjantai meillä on joukkueen dinneri ja päästään vähän tapaamaan toisiamme ja vaimojamme siinä jään ulkopuolellakin, että tämmöiset pikkuasiat, tästä se pikkuhiljaa alkaa joukkue hitsautua yhteen. Jos pikkasen paljastaa faneille vähän niitä painotuksia, mitä valmennusjohdolta on tullut näissä ensimmäisissä treeneissä, niin mitä niistä voi kertoa? No, semmoisia ihan perusjoukkueen perusarvoja, mitä tämä joukkue haluaa, että meillä on, että lähinnä liittyen hyökkäys- ja puolustuspelaamiseen, miten me halutaan, että minkälainen joukkue me ollaan, miten se näkyy tuonne katsomaan, kun me pelataan. Että semmoisia me ollaan tässä alettu ajaa sisäjoukkueeseen, että semmoisia perusrunkoasioita, että miten tämä joukkue pelaa ensi kaudella. Hyvä, kiitos Jani ja oikein hyvää treenipäivää. Kiitos paljon.